Tervetuloa kanavalle. Tässä videossa katsotaan ränttätänttä, pari erilaista variaatioa. Tässä olisi numero 1. Eli 1, 2, 1, 2. Ja mun käsi teki tällaista. Liikettä. Ja tää pitää hyvin tän rytmiin. Kun tässä tulee niinku 2 iskua. Jes, tuossa huomasin, unohdin laittaa tuon tallentimen päälle tuohon kohtaan, missä katsottiin noin soinnut tai tämä komppisysteemi, mutta kyllä siitä varmaan ihan selvää saa. Kysehän on ränttätäntästä, eli soundi on varmaan ihan tarpeeksi hyvä. Tämä A-duuri-muoto muuttuu tuonne, tulee D, niin voimasointumuoto. Ja ihan sama tuolla on toi basso tuossa H:n kohdalla. Ja sitten E:n kohdalla ihan samalla tavalla voimasointu ja tuossa on sis basso. Ja sitten numero 2. Tämä A-duurimuoto-ote siirtyy tänne D-kohtaan. Ihan sama juttu. Mun täytyy tässä vaan varoa, että ei soita kauhean epäpuhtaasti, eli pysyisi ton soinnun kohdalla. Ja täällä on tää toisävel, eli fissä.
Ja sitten menee enkohalle ihan sama juttu. Ei muuta kuin treenaamisen iloa ja ensi kertaan uusin kujein. Yes, moi moi.